Huomenta. Olen Sarjanne Paasa tosiaan ja toimin tällä hetkellä Pesäpuussa kehittämispäällikkönä. Olen lastensuojelun sosiaalityöntekijä ja olen jo reilusti yli 15 vuotta ollut erityisen kiinnostunut siitä, että miten lapsi tulisi entistä paremmin kohdatuksi lastensuojelun asiakkaana. Ja nyt viimeiset 4 vuotta on ollut erityisen innostavaa, kun jotenkin herättiin siihen, että eihän tätä kehittämistyötä voi tehdä ilman lapsia. Eli otettiin lapset mukaan kehittämiskumppaneiksi ja se on avannut ihan uudenlaisen maailman mun näihin näkemyksiin ja tähän työhön. Ja tähän lapsen kokemusasiantuntijatyön kehittämiseen, me kutsutaan sitä salapoliisitoiminnaksi, siitä kerron tänään vielä. Mutta kukas mulla on täällä mukana? Oikein hyvää huomenta ja aamupäivää kaikille. Minä olen Hanna Särkiö ja tulen myös Pesäpuusta. Ja olen päässyt mukaan tekemään tätä lasten osallisuustyötä ja ollut mukana Sarjannen kanssa tässä foorumissa, jossa tutkittiin hyvinvointia sekä useissa muissa lasten kehittämisfoorumeissa. Mulle itselleni on ollut todella merkittävää ja vaikuttavaa jotenkin havahtua huomaamaan se, että miten paljon sanottavaa niillä lapsilla on ja miten vaikeita ja tärkeitä asioita lapset ottaa esille, kun me annetaan sille mahdollisuus ja tila ja vielä sen jälkeen pysähdytään pohtimaan, että mitä se lapsen kertomus meille tarkoittaa. Mä olen sosiaalityöntekijä ja perheterapeutti ja tehnyt töitä lastensuojelun avohuollossa ja sosiaalipäivystyksessä täällä Helsingissä ja erilaisissa kehittämis- ja johtamistehtävissä. Joo, eli silloin alkusyksystä laitettiin ihan avoin kutsu, että lapset tervetuloa mukaan kehittämään LAPEA. Ja tosiaan sitten 9 lasta vastasi tähän kutsuun. Eli ainoat kriteerit oli, että he on ikähaarukaltaan 6-10-vuotiaita ja heillä on kokemusta lastensuojelusta, eli he ovat lastensuojelun asiakkaita. Osa oli avohuollon asiakkuudessa ja osa sijaishuollon asiakkuudessa. Ja he tulivat tänne THL:ään eräänä lauantaina, jolloin täältä virkamiehet oli viettämässä vapaata ja lapset valtasivat tämän talon. Ja heillä oli mukanaan tosiaan aina aikuinen, oma aikuinen tukihenkilönään ja aikuiset oli omia vanhempia, sijaisvanhempia, lastenkodin oma ohjaaja ja eräs lapsi tuli tukihenkilön kanssa. Pohjoisin tuli Oulun seudulta ja Itä-Suomesta, Länsi-Suomesta, Satakunnasta, Etelästä, että hyvin niin kuin kattavasti lapset tänne sitten saapuivat. Ja tänään me kerromme, mitä me heidän kanssaan tutkittiin, kun teemana oli hyvinvointi. Lapsella on hyvä olla, kun sillä on perhe. Lapsella on hyvä olla, kun se saa ruokaa. Lapsella on hyvä olla, kun se saa leikkiä. Lapsella on hyvä olla, kun saa mennä ulos, kun saa olla turvassa. Lapsella on hyvä olla karkkipäivänä, kun on ystäviä, kun saa tehdä jotakin uutta. Kun saa asua talossa silloin, kun kukaan ei ole ilkeä, kun saa ruokaa, kun saa kaiken, mitä tarvitsee. Saa pelata jalkapalloa, saa omaa aikaa olla yksin omassa rauhassa, on oma koti. Sen iskä ja äiti on tosi hyviä. Ne huolehtii siitä. Sillä on hyviä kavereita, kaverit, leikki. Sen kodissa on tosi kivaa. He leikkii kotona. Nämä oli otteita näistä Lapset sadutti. Lapsella on hyvä olla. Niitä näkyy tuolla, jos sitten tauolla haluatte vielä käydä lukemassa tarkemmin. Tässä kuvassa, tässä diassa on erään lapsen näkemys hyvinvoinnista. Hän pelkisti sen tällaiseen kuvaan, joka on aika hyvin ilmaistu mielestäni. Milloin lapsella on hyvä olla?
Mutta miksi, tuupa Päivi kertomaan, miksi halusit, että lapset tuli tähän LAPE-hankkeeseen myös ja tänne tutkimaan tätä hyvinvointia? Joo, tämä ajatus syntyi tosiaan jo useita kuukausia sitten. Oikeastaan varmaan ensimmäiset viritykset oli silloin, kun me ei vielä tiedetty, että tämä on näin laajasti yhteinen tämä meidän työpajaprosessi. Mutta tavallaan vaikka meillä on nyt lastensuojelun asiakkaana olleet lapset mukana tässä, niin kyllä heidän kokemuksensa on ihan yleispäteviä lasten kokemuksia. Mutta sen takia haluttiin lapset tähän mukaan, että lasten omat hyvinvointia koskevat näkemykset on meidän ajatuksen mukaan tosi tärkeää tietoa tämän LAPEn suuntaamiseksi. Ja lasten omasta hyvinvoinnista ja heidän omista kokemuksistaan siitä ollaan entistä kiinnostuneempia myös kansainvälisesti. Siitä tehdään semmoisissa laajoissa kansainvälisissä tutkijayhteisöissä ja aika paljon tutkimustakin. Ja näissä ihanissa lasten saduissa, sadutuksissa, niin tuli näkyviin niin kuin sellainen asia, jonka tutkimus myös vahvistaa. Eli lapsille tosi tärkeitä hyvinvoinnin osatekijöitä on toimivat ihmissuhteet ja emotionaalinen hyvinvointi. Ja erityisesti tällaiset asiat kuin turvallisuus, toimijuus ja myönteinen minäkuva. Ja noissa lasten sadutuksissa tai näissä kuuluu jo se koti, kaverit. Kaverit liittyy siihen toimijuuteen, leikkiminen, tämän tapaiset asiat. Ja me haluttiin lapset mukaan tähän sen takia, että tavallaan me ajateltiin, että jos me kysytään lapsilta, että mikä heille on siinä hyvinvoinnissa tärkeää, niin voitaisiko me osata fokusoida tämä LAPEn kehittämistyö vielä paremmin. Eli kohdentuisiko se meidän tekeminen vielä enemmän oikeisiin asioihin, kun me otetaan ne asiat esiin kehittämistyössä, mitkä on lapsille tärkeitä. Ja pienet lapset on sen takia ollut tässä niin kuin tärkeitä, että me eletään semmoisessa niin kuin aikuisjohtoisessa tiedon maailmassa, jossa me ei oikeastaan tunnisteta lapsen tietoa, että minkälaista se on. Se on erilaista. Aikuisten tieto on kielellistä, puhuttua tai kirjallista, mutta lasten tieto on ruumiillista, emotionaalista. Lapset ilmaisee sitä asettumalla tilaan, ilmein, elein, monella eri tavalla. Ja tämä salapoliisityöpaja on oikeastaan semmoinen tapa havainnollistaa sitä, että miten sille lasten erilaiselle tiedolle on ihan mahdollista luoda sellainen tila ja aika, että myös me aikuiset saadaan sitten kiinni siitä, että mikä niille lapsille on tärkeää. Joo, eli vielä tässä vähän kootusti. Eli tavoitteena oli, että myös lapset saisi olla osallisia tässä kehittämistyössä ja kuultaisi heidän kokemustietoaan. Ja nyt ollaan tässä pallukassa, että me välitetään sitä tietoa meille ammattilaisille ja me ammattilaisina pohditaan, että mitä se lasten tuottama tieto tarkoittaa. Ja se on se haastava kohta. Ollaan sitä sen äärellä tänään. Me tosiaan vielä laitatko seuraavan dia vielä. Jäsennettiin tätä päivän aikana tuotettua tietoa tällaiseksi hyvinvoinnin tähdeksi. Lapsen sanastoonhan tämä hyvinvointikäsite ei kuulu. Lapset puhuvat hyvästä olosta. Tähän ihan kuriositeettina, että me ihan aluksi, kun lapset haluttiin, että he sai määritellä termejä, niin kysyttiin heiltä, että mitä tulee mieleen sanasta LAPE. Ja se tietenkin oli hyvin outo ja erikoinen sana, ja tuli mieleen lapio ja lapsi ja latelammas. Ja eräs lapsi hyvin loogisesti pohti, että se on omena, koska siinä on samat kirjaimet kuin Applessa. Eli muistetaanko me myös niin kuin ammattilaisina, että kun me käytetään näitä lyhenteitä ja käsitteitä, että me myös avattaisiin niitä lapsille, että mihin maailmoihin ne lähtee viemään. Mutta siis lasten hyvinvointi lapsille tarkoitti hyvää oloa. Ja kaikessa näissä päivän tuotoksissa niin jotenkin pohjavireenä oli tämä, että se on sitä emotionaalista hyvinvointia, joka on niin kuin turvallisuuden tunnetta. Me avataan näitä vielä kohta tarkemmin. Ja löytyi tämmöiset sitten neljä ulottuvuutta. Lapset puhuvat paljon perustarpeista, siitä, että saa riittävästi ruokaa ja voi nukkua turvassa. Turvalliset ihmissuhteet,
Lapset nostavat esiin tämän leikin ja harrastuksen ja mukavan tekemisen tärkeyden hyvinvoinnin edellytyksenä. Ja myös sen, että voidakseen hyvin lapsi tarvitsee huolenpitoa, välittämistä ja rakkautta. Hanna avaa nyt näitä pallukoita vähän tarkemmin. Eli lähdetään ensin miettimään sitä turvallisuutta, turvallista oloa, hyvää oloa, niin kuin lapset sano. Sitä, että ei pelota. Me tehtiin niin, että me käsiteltiin näitä käsitteitä, sanoja. Lapset miettivät ihan, että mitä se turvallisuus tarkoittaa. He kirjoitti sinne, he tuotti sanoin, he tuotti sillä olollaan siellä, että se on sitä, että on hyvä olla ja että ei pelota. Pelko ja hyvä olo on lapselle vastinpareja. Ja se, mistä ne lapset puhuu, niin he puhuu nimenomaan tästä emotionaalisesta turvallisuudesta. Me usein tässä lastensuojelutyössä keskitytään miettimään sitä, että mitä se ulkoinen turvallisuus, turvalliset puitteet, kaltoinkohtelu, mitä ne asiat tarkoittaa siinä lapsen elämässä, ja toki ovat tärkeitä. Mutta lapsen mielessä se, että me pohditaan sitä, että mitä se turvallisuus, turvallisuuden tunne just tämän lapsen kohdalla yksilöllisenä kokemuksena tarkoittaa, niin se on hyvin tärkeää. Ja kuinka me se tehdään? Siihen tarvitaan se, että me työntekijöinä ollaan riittävän turvallisia, jotta meille voi puhua turvasta tai turvattomuudesta. Et jotta meille voi kertoa siitä, että mikä minua lapsena pelottaa tai mistä minä saan turvaa, niitä konkreettisia asioita sillä tasolla, mitä minä onkaan. Niin se edellyttää sitä, että me ihmisinä ollaan heille turvallisia ja meillä on suhde siihen lapseen. Ja se on varmasti meidän jokaisen haaste aina miettiä kunkin lapsen kohdalla, että mitä se turvallinen suhde tarkoittaa. Mutta se turvallisuuden tunne on niille lapsille se hyvinvoinnin edellytys, se pohjavire, niin kuin Sanne äsken sanoi, jotta he pystyvät voimaan hyvin. No sitten lapset lähti paljon miettimään näitä erilaisia muita ulottuvuuksia, joista perustarpeet nousi tärkeäksi ja monella tavalla he toivat esille niitä. Me rakennettiin siellä päivässä tämmöisiä hyvän olon taloja, jotka on täällä nähtävillä ja te voitte niihin tutustua sitten tauoilla tarkemmin. Nämä on tämmöisiä taloja, mitkä näkee kun katsoo täältä ylhäältä päin, niin täällä on paljon yksityiskohtia, joihin kannattaa tutustua. Mutta se asia, mikä nousi ehdottomasti eniten lasten puheissa esille ja lasten tuotoksissa näissä taloissa, että niissä muissa tehtävissä on ruoka ja ruokailuun liittyvät asiat. Eli ei pelkkä se, että onko ruokaa määrällisesti riittävästi, vaan se, että mitä liittyy siihen ruokailutilanteeseen ja ruoan säilyttämiseen ja saako sitä lisää siihen tunteeseen, kun ollaan syömässä, siihen kokonaisvaltaisuuteen. Niin se on niille lapsille oleellinen asia. Ja sitä he tuotti meille näkyväksi. Itse jäin pohtimaan sitä, että miten tämmöinen itsestäänselvä asia meidän ammattityössä näyttäytyy. Että otetaanko me se ruoka ja syöminen riittävästi puheeksi lasten kanssa. Tai miten siitä on hyvä keskustella lapsen kanssa. Ja mitä se sen kunkin lapsen elämässä tarkoittaa. Siihen ruokaan ehkä liittyvät muut asiat. Ne kokemukset ja ehkä pelot tai uhat tai mitä siihen onkaan, että ne tulisi kuulluksi ja huomioiduiksi. Ruoka ei ole kaikille lapsille itsestäänselvyys. No sitten seuraava perustarve oli tämä nukkuminen. Ja tähän nukkumiseen liittyvät asiat. Ja nyt näissä taloissa mä täältä vähän kerron teille ja esittelen samalla. Eli täällä on tämmöinen, tämä isoin talo on tässä Mäyrän talo. Ja tämä paikka tässä päällä on Mäyrän sänky. Ja tässä oli erityisen tärkeää se, että ensinnäkin että tehtiin se sänky, mutta että se sänky oli pehmeä ja mukava ja Mäyrän oli hyvä mennä siihen nukkumaan. Tähän liittyy keskustelua siitä, että kuka käy peittelemässä tai minkälainen se nukahtamistilanne on. Mutta myös se, että mitä yön aikana tapahtuu.
Minkälaisia kokemuksia se yö, sen yön odottaminen herättää lapsessa? Minkälaiset tunteet siihen liittyy? Tässä sängyssä nukkui mäyrä. Sitten täällä on, tämä reunimmainen talo on tämmöinen jalkapallomajatalo. Tämä liittyy tämän sisältö pääasiassa tähän harrastamisasiaan, mutta myös täällä hyvin tärkeä elementti on se sänky. Se, että on paikka levätä, on oma turvapaikka, mihin voi mennä. Ja lapsella on lupa olla siinä sängyssä rauhassa. Se on hänen oma yksityinen paikkansa. Sitä, mitä lastensuojelutyön näkökulmasta jää miettimään, on se, että itse muistan, että monesti käytiin kontrolloimassa ja tarkastettiin nämä nukkumisolosuhteet ja että lapsilla on ne puitteet olemassa. Mutta kuinka usein mä jäin pohtimaan sitä, että minkälainen se kokemus, mitä siihen uneen ja nukkumiseen liittyy, niin millainen se on sillä lapsella? No sitten se, mitä nostettiin täällä tämän mäyrän talossa hyvin esille tuleva asia. Täällä on tämmöisiä sydämiä täällä talon seinällä. Sitten mä kysyin lapsilta, jotka teki tätä, että mitä ne sydämet tarkoittaa? No sitä, että mäyrän talossa on rakkautta. Okei. No mistä sen tietää, että on rakkautta? No sen vaan tietää. Ja sitten he kertovat, että täällä alakerrassa, tässä talossa on kaksi kerrosta, täällä on yläkerta ja täällä on alakerta. Täällä alakerrassa asuu niitä rakastavia aikuisia. Ja täällä yläkerrassa oli enemmän sitä kaveritilaa. Siellä oli kavereita, jotka välitti ja tykkäsi ja olivat hyviä, kilttejä ihmisiä. Sen iskä ja äiti on tosi hyviä, ne huolehtii siitä, kertoo siitä, miten paljon sitä tunnetta ja huolenpitoa ja välittämistä siinä lapsi kaipaa ja lapsen elämässä on tarve sille. Me mietittiin sitä, että otetaan vielä siitä äskeisestä diasta, siitä huolenpidosta. Kun me jäätiin miettimään, että mitä se huolenpito lapselle, mitä kaikkea se voi olla, niin yksi asia, mikä näissä taloissa oli täällä esillä, niin on se, että täällä Mäyrän talossa on myös ilmapalloja täällä ovella. Ne on täällä. Te voitte nähdä, kun tulette katsomaan. Ja ne ilmapallot kertoi siitä, että sille Mäyrälle pidettiin syntymäpäiväjuhlia. Ja tämmöiset lapsen muistamiset ja nämä lapsen huomiointi, erityinen, hänen erityisyytensä korostaminen, se on sille lapselle äärimmäisen tärkeää. Se syntymäpäiväjuhlan viettäminen oli merkittävä asia näille lapsille. He halusivat ottaa sen esille ja tuoda näinä ilmapalloina nyt tänne Mäyrän taloon. Mäyräkin viettää syntymäpäiväjuhlia. Mutta miten me sitten ammattilaisina ilmaistaan sitä, että me välitetään lapsista? Onko meillä lupa siihen, että meillä on välittävä suhde meidän asiakaslapsiin ja miten me sitä kerrotaan tai mistä lapsi voi tietää, että hän on työntekijälleen tärkeä? Sitä me jäätiin myös miettimään. Sitten se yksi pallukka näissä lapsen hyvinvoinnin elementeissä on se ihmissuhteet. Ne hänelle merkitykselliset ihmiset, turvalliset ja hyvät ihmissuhteet. Lapset mainitsi näitä, että on perhe, eli äiti, isä, sisarukset. Mutta paljon he puhuu ja tuottaa myös tietoa kavereista. Ja kavereihin liittyy aina se asia, että hyvä kaveri on sellainen, joka ei kiusaa. Kiusaaminen on lapselle puheissa oleva asia ja iso kokemus.
Hyvä ihminen on turvallinen, ei ole ilkeä, ei jätä yksin ja ei kiusaa. Miten me aikuisina voidaan turvata sitä, että sen lapsen ympärillä olisi tämmöisiä ihmisiä? Me on mietitty sitä monessa yhteydessä ja todettu, että lapsi tarvitsee turvallisia, häntä vahvistavia ihmissuhteita voidakseen hyvin. Ja mistä me tiedetään, että keitä ne ihmiset on? Monesti käy niin, että me aikuiset ajatellaan ja todetaan sen lapsen puolesta, että ne on niitä häntä lähellä olevia ihmisiä, ne vanhemmat tai hänen kanssaan asuvat ihmiset. Mutta se lasta rakastava ja hänelle ihan aidosti ja oikeasti tärkeä ja merkityksellinen ihminen voi ollakin joku ihan muu aikuinen tai läheinen. Ja se selviää vain sillä, että me sen lapsen kanssa yhdessä työstetään ja mietitään sitä ja kysytään häneltä, kuka on sinulle tärkeä ihminen. Se vastaus voi olla meille yllättäväkin. Tai se voi olla semmoinen, joka ei ole niille muille lapsen ympärillä oleville ihmisille ehkä niin läheinen, mutta se on sen lapsen aito kokemus. Näiden tärkeiden ja turvallisten ihmissuhteiden jatkuvuuden tukeminen on yksi asia, mitä on hyvin erittäin tärkeää tukea ja vahvistaa siinä lapsen elämässä. Ettei käy niin, että ne ihmiset, keitä se lapsihan oikeasti ja aidosti kokee itselleen tärkeinä, niin ne ihmiset jää jotenkin taustalle tai ne ihmissuhteet katkeaa. Tai jos se katkeaminen tapahtuu niiden aikuisten välisten ristiriitojen seurauksena, jos me ei riittävästi ymmärretä niiden ristiriitojen ja aikuisten välisten pulmien vaikutusta siihen lapseen, niin voi olla, että se lapsi jää yksin ja hänellä ei ole niitä läheisiä, ketkä häntä voi tukea. Ja yhtenä pallukkana vielä siinä korostui näissä lasten tuotteissa sitä, he nostivat tätä leikin ja harrastusten merkitystä näissä. Pienemmät lapset puhuivat enemmän sen leikin tärkeydestä ja isommat sitten siitä harrastuksista ja semmoisesta mukavasta vapaa-ajan tekemisestä. Mutta se viesti, mikä siinä jotenkin me pohdittiin, niin että se lapset halusi korostaa sitä leikin merkitystä ja sehän on tietenkin niin tärkeä asia, että se on kirjattu myös lapsen oikeuksien sopimuksiin, eli ei ole kyse ollenkaan vähänpätöisestä hyvinvoinnin ulottuvuudesta. Mutta myös sitä, mitä lapset tässä nosti tässä leikin tärkeydessä, niin tätä yhdessä tekemistä aikuisen kanssa tai kaverin kanssa, yhteistä leikkimistä tai yhteistä vapaa-aikaa. Ja tässä kun me näitä palveluja mietitään, niin minulla on herännyt kaksi kysymystä, erityisesti tähän leikkiin ja tähän toinen liittyy tähän, että miten me mahdollistetaan, että jatkossakin kaikilla lapsilla on oikeus siihen leikkiin ja oikeus mahdollisuus harrastuksiin. Ja toinen, mikä minua kovasti pohdituttaa, että ainakin sosiaalityön alalla vielä tämä leikin hyödyntäminen siinä lapsen kielen ymmärtämisessä on ihan alkutekijöissä. Ymmärretään, että lapsi puhuu leikin kautta meille ja se ei ole vähäpätöistä puuhastelua. Tähän väliin me tehdään nyt niin, että ole hyvä ja ota siitä viereltäsi tai ympäriltäsi kaveri ja mieti hänen kanssa ekopareittain tai pienissä porukoista, että miten juuri sinä voit hyödyntää tätä kuulemaasi ja tätä tietoa, mitä lapset on nyt tuottaneet hyvinvoinnista sinun työssä tai sinun vastuualueellasi. Mitä se voisi tarkoittaa? Otetaan tämmöiselle pohdinnalle tässä pieni hetki. Olkaa hyvä. No niin, ja nyt joudun valitettavasti keskeyttämään tämän mahtavan puheensorinan täällä. Ja toivon, että teillä löytyy tilaisuuksia jatkaa tätä keskustelua jossakin vaiheessa. On tärkeää ja hienoa, että tämä herättää ajatuksia. Nyt me tehdään niin tänään, että me ei tätä enempää avata, vaan te todella voitte jatkaa näitä ajatuksia myöhemmin. Ja meillä on vielä muutama kommenttipuheenvuoro pyydettynä tähän esityksen loppuun. Mutta nyt Sarjanne jatkaa hieman eteenpäin. Eli muutamalla sanalla vielä tästä salapoliisitoiminnan ideologiasta, millä tämä päivä toteutettiin. Eli kutsutaan lapset yhdessä aikuisen kanssa tutkimaan näitä teemoja.
Ja meillä on johtaa näitä tutkimuksia tosiaan Mäyrä, joka on täällä vilahtanut, joka on ajatus, että lapset ulkoistavat kokemuksensa Mäyrään ja auttavat Mäyrää, joka elää samassa elämäntilanteessa kuin lapset, ja kysyy lapsilta neuvoa. Ja niin on sitten käynyt, että kun lapset auttaa Mäyrää, niin myös Mäyrä auttaa lapsia. Ja lapset itse hyötyvät siitä auttamisen kokemuksesta ja rakastuvat lähes väistämättä Mäyrää, ja Mäyrä saa paljon fanipostia. Eli tavoitteena, että lapset kehittää meidän kanssa, aikuisten kanssa yhdessä, että saataisiin lapsiystävällisempiä palveluja, lapsiystävällisempiä työtapoja ja menetelmiä, että me tavoitettaisiin lapsen kokemusmaailma. Ja he auttavat siinä meitä tietenkin parhaiten. Ja että me voidaan vaikuttaa, että lasten kokemustieto ja lasten osallisuus vahvistuisi. Tuossa alussa juttelin Aulikki Kananojan kanssa, että siitä, että kuinka suuri unelma hänellä ja missä Aulikki oletkaan siellä. Ja meillä on siitä, että lapset tulevat, saavat entistä enemmän tilaa. Ja siitä, että on yksi askel, että tällaista historiaa tehtiin, että lapset oli täällä mukana täällä Lapessa. Ja tosiaan sen pitää olla mukavaa touhua, eli siksi on ihanaa, että tähän ympärille Mikko Oranen oli meidän ideointiryhmässä ja keksi, että lapset on helpompi kutsua kehittämään ja vaikuttamaan, kun kutsutaan heidät salapoliisihommiin. Ja tehdään myös oikeasti niitä salapoliisijännittäviä tutkimuksia siellä päivässä. Ja yksi konkreettinen tuotos, mitä me tällä lasten tuottamalla tiedolla, niin on nyt juuri tehty. Eli lapset teki meidän kanssa tällaisen salapoliisimäyrän käsikirjan. Ollaan tuotettu tätä yhdessä lasten kanssa, jossa nousee, tässä Mäyrä muuttaa sijaisperheeseen ja elää sijaisperheessä, pohtii siellä monenlaisia kysymyksiä, tapaa sosiaalityöntekijää, menee neuvotteluun, ikävöi läheisiään. Ja lapset on tämän kirjan sisällön tuottaneet. Eli tämä on lasten kielellä tietoa lapsille, toisille lapsille. Ja tässä kirjassa nousi nämä samat, tai näissä jatkuvasti näissä lasten ryhmissä nousee nämä samat teemat, mitä täällä nämä hyvinvoinnin ulottuvuudet, mitä lapset pitävät tärkeänä. Nyt me vielä halutaan koota, kun lapset rakensi näitä hyvinvoinnin taloja, niin minkälainen hyvinvoinnin talo me ajatellaan, että ammattilaisina voisi olla. Ja tässä meidän talossa se kivijalka ja perusta sille on se lapsen arvostaminen. Että ensin täytyy olla lapsen arvostus, jotta se kokemus voi tulla vastaanotetuksi ja ymmärretyksi. Ja avain siihen on se, että me kohdataan se lapsi, eli me luodaan se asiakassuhde siihen lapseen. Suhteen luominen tapahtuu sen kohtaamisen kautta. Ja mitä siihen lapsen kohtaamiseen tarvitaan? Että hänet otetaan vastaan yksilönä, eikä me tiedettäisi hänen puolestaan mitään, niin siihen tarvitaan sitä, että aikuinen on riittävän turvallinen. Sitä, että me ymmärretään se meidän ammattiroolin vaikutus siihen kohtaamistilanteeseen ja vuorovaikutussuhteeseen, ja osataan käyttää sitä meidän ammattiroolia oikealla tavalla. Välillä vähän ohentaa ja välillä vahvistaa ja välillä poistaen, niin että me kohdataan se lapsi ihan ihmisenä, aikuisena. Ja silloin on tila tunteille ja me ymmärretään niiden tunteiden vaikutus ja merkitys siinä vuorovaikutussuhteessa. Lapsi on kokonaisvaltainen ja tunteita esille tuova olento ja se on tärkeää, että me ymmärretään se lapsen kokonaisuus. Sitä kautta se lapsi on enemmän osallinen siinä elämässään ja suhteen kautta me tuodaan hänelle tietoa, hän tuo meille tietoa ja me voidaan auttaa häntä paremmin. Me löydetään ne oikeat kohdat, joihin pitää pureutua, että se lapsen elämäntilanne paranee ja hän tulee autetuksi. Sitten hyvä olo ehkä lisääntyy. Nyt me ollaan pyydetty tänne meidän kanssa keskustelemaan hetkeksi, niin Hanna Tulensalo ja Mikko Oranen ja Marjo Alatalo, olkaa hyvä. Tervetuloa.
Meillä oli ajatus, että tässä voitaisiin yhdessä vähän keskustellenkin, tai mitä haluatte sitten sanoakaan, niin mitä ajatuksia tämä lasten mukana olo täällä Lape-kuvioissa teissä herätti, ja erityisesti tämä lasten tuottama hyvinvointitieto. Niin mitä sitten haluattekaan sanoa, ja katsotaan, mitä syntyy tästä meidän keskustelusta. Joo, kiitos. Tuossa kun me vähän pulistiin, niin ensimmäinen kommentti oli jotenkin semmoinen, että näähän on kauhean niin kuin perusasioita, mitä lapset tässä tuottaa. Ja tavallaan niin kuin itsestäänselvyyksiä. Ja mä oon ihan samaa mieltä, että ne on perusasioita ja tavallaan itsestäänselvyyksiä. Ja siksi musta onkin niin hirveän mielenkiintoista, että miksi nämä on meidän ammattikäytännöissä niin vaikea huomioida. Ja miksi ne niin äkkiä unohtuu. Että mä näen tämän nyt tässä tämän lasten kanssa työskentelyn, niin yhtenä isona yksi iso merkitys on sitä muistuttaminen, että meitä pitää kyllä muistuttaa perusasioiden tärkeydestä. No, tähän voisi olla helppo jatkaa oikeastaan. Mä katson tätä nyt sen monitoimiaisen arvioinnin näkökulmasta. Ja mä ajattelin, että siinä juuri, että minkälaiseksi se rakennetaan se tapa niin kuin tehdä ja se malli ja se struktuuri niin kuin tehdä sitä arviointia, niin siinähän meillä on niin kuin aika iso valta myöskin, että laitetaanko se lapsi siihen keskiöön vai ei. Ja onko ne siinä keskellä olevat asiat semmoisia, että lapsi ymmärtää ensinnäkin, että mistä asioista me halutaan sun kanssa niin kuin puhua ja kuulla. Että ymmärtääkö lapsi niitä, onko ne semmoisella kielellä niin kuin jo niin kuin kerrottuna siinä. Ja asetutaanko me siihen lapsen kanssa niin kuin yhdessä, sen yksilöllisen lapsen kanssa niin kuin sit tutkimaan niitä asioita, jotta saadaan ymmärrys ja kokemus siitä niin kuin lapsen todellisuudesta. Että sehän on ihan olennainen asia. Ja sit mä ajattelen, että nyt kun ollaan puhuttu nimenomaan niin kuin pienten lasten näkökulmasta, että näin se vaan on, että meillä on lapsen oikeuksien sopimus, joka määrittää, että kaiken ikäiset lapset ovat oikeutettuja osallisuuteen, niin silloin se on meidän niin kuin velvollisuus ottaa myöskin pienet lapset mukaan, kaiken ikäiset lapset mukaan. En malta olla kommentoimatta tähän Mikon itsestäänselvä pointtiin, että mä jotenkin törmään, kun käyn puhumassa näitä lasten viestejä tai lasten kanssa tehtyä työtä, niin jatkuvasti siihen, että meidän aikuisten on vähän vaikea suhtautua tähän lasten tietoon. Että se on jotenkin hassua tai liian itsestäänselvää tai vähäpätöistä tai jollain tavalla, mutta kun sitä lähtee oikeasti niin kuin pohtimaan ja pysähtymään, niin sitten ei olekaan enää kyse kuitenkaan niin itsestäänselvistä ja hassuista asioista. Niin mä vielä jatkaisin siitä, että mä ajattelen, että se tarvitaan niin kuin se lapsen oma tieto. Ja sitten me tarvitaan sitä lasta koskevaa tietoa, eli muiden läheisten, muiden lasta tuntevien tahojen niin kuin näkemystä ja kokemusta lapsesta. Ja sitten me voidaan tarvita siihen myöskin vielä sitä ammattilaisten tietoa. Mutta meillä pitäisi olla niin kuin tasapainossa nämä kaikki kolme tietoa, kun vaikka muodostetaan niin kuin ymmärrystä siitä, että mitä lapselle kuuluu ja mitä lapsi ja perhe tarvitsee. Joo, eli tässähän niin kuin tuli ihan suoria perusasioiden ohjeita perhetyöhön ja perhekuntoutukseen, kun siitä näkökulmasta katson. Meillä oli siellä viime kerralla, oltiin jäljillä, että me oltiin siis mietitty, että yksi tärkeä vaikuttavuuden kannalta ydinelementti on, että lapsenkin kanssa täytyy työskentelysuhde muodostaa, kun työskennellään perhetyö perhekuntoutuksen asioissa. Ja sehän tuli tässä selvästi lasten kertomana, että ei ole mahdollista niin kuin ohittaa sitä lapsen omaa tilannekohtaista tai hänen omaa tietoa sitä hänen omasta hyvinvoinnistaan. Joka kerta, kun työskennellään, niin täytyy sen äärelle pysähtyä. Että mun mielestä tämä, että aikuinen ei voi tietää lapsen puolesta, niin on aika keskeistä. Että esimerkiksi meillä oli Oulunkylän perhekuntoutuskeskuksessa Mäyrä. Hän oli meillä vieraana ja lasten kanssa myös tutkittiin näitä samoja asioita, niin siinä huomattiin, tai me haluttiin lähteä siihen kehittämistyöhön sen takia, koska me oltiin tunnistettu se, että me ehkä vähän on, tai helposti siinä kiireen keskellä sorrutaan siihen. Me ei muisteta kysyä lapselta, että onko hänellä hyvä olo täällä
siellä perhekuntoutuspaikassa ja kotona ja puhutaan enemmän niin kuin aikuisten kesken siitä. Ja sen äärelle haluttiin pysähtyä ja että nyt niin kuin jatkossa joka kerta, kun jaksolle perheet tulee, niin pysähdytään sen saman asian äärelle. Ja tämä varmasti on myöskin ihan keskeinen ja on keskeinen, kun me mietitään nyt sitten näitä mallinnusasioita tässä prosessissa, minkä äärellä me nyt ollaan. Ei voi, se on mulla. Joo, tämä on vaarallista antaa meille kyllä puheenvuoroa ja mikrofonia, mutta että mä ajattelen sillä tavalla, että tai mun mielessä tämä niin kuin lasten kuuleminen ei pelkästään niin kuin sisällön puolesta, mutta myöskin niin kuin se, että lapset tulee kokemus kuulluksi tulemisesta, niin tämä koko homma vertautuu sellaiseen asiaan tuolta somatiikan puolelta, että meillähän tehtiin, ja siis maailmassa, tehtiin vielä 80-luvulla keskosvauvoille ja pienille vauvoille leikkauksia ja kivuliaita operaatioita ilman kivunlievitystä. Siis leikattiin lapsia, vauvoja ilman kivunlievitystä siitä syystä, että koettiin, että sitä ei osata, mutta oli myöskin sellainen niin kuin asiantuntijan näkemys, että keskosvauvat ei pysty tuntemaan kipua, koska hermosto on kehittymätön. Ja vanhemmat ja hoitajat, jotka näki lasten vauvojen reaktiot, niin yritti väittää vastaan, että kyllä varmaan tuntee, mutta asiantuntijan näkemys oli aika vahva. Ja sitten 80-luvulla alettiin kehittää vakavasti keskosten kivuhoitoa. Ja huomattiin, että hyvin yksinkertaisetkin asiat lievittää kipua, vaikka se, että hoitaja pitää kättä sen vauvan selkää vasten, kun otetaan joku näyte. Ja mä kyllä siis väitän, että meidän järjestelmässä tehdään psyykkisesti erittäin kivuliaita toimenpiteitä lapsille ilman kivunlievitystä tällä hetkellä, jos ajatellaan lastensuojelua. Sitä on semmoisia toimenpiteitä, joissa lapsi joudutaan erottaa vanhemmista, tämän tyyppisiä, vaikka suhteiden niin kuin jatkuvuutta, jos ajatellaan, että jos lasta siirretään kuin postipakettia paikasta toiseen tai tehdään avohuollon sijoitus, siirretään kotiin ilman kivunlievitystä, ilman sitä, että on joku läheinen turvallinen käsi lähellä. Ja mun mielestä nämä on niin kuin silleen tosi vakavia asioita, että huomaan, että itsekin aina tässä niin kuin tulee semmoinen, että tämä on tärkeää. Paukutat vielä. No, se hyvä jatkaa tästä, koska se, mistä mä menisin sanoa, oli tämä turvallisuus, mistä mun mielestä puhuitte kauhean hyvin ja nimenomaan niin kuin siihen kohtaamiseen liittyvä niin kuin turvallisuus ja turvallisuuden tunne. Ja sitten mä todella laajentaisin sen vielä siihen jotenkin koskemaan koko sitä työskentelyprosessia, että miten me niin kuin varmistetaan se, että se on lapselle turvallista. Ja sitten taas, jos mä katson sieltä monitoimijaisesta, että jos me toteutetaan sitä niin, että siinä on monia tahoja mukana, että miten me tehdään ne monitoimijaiset tilanteet myöskin niin kuin lapselle turvallisiksi. Että siinä on monta semmoista kohtaa, mistä täytyy miettiä. Niin, että miten tosiaankin, jos perhetyöntekijä toinen toisensa jälkeen erilainen ihminen, eri ihminen tulee sinne lapsen ja perheen kotiin, niin onko hän se turvallinen, tuttu aikuinen, tai miten hän voi niin kuin itsensä lapselle tehdä tutuksi ja turvalliseksi. Se on äärimmäisen keskeistä. Tai jos lapsi tulee perheensä kanssa perhekuntoutukseen uuteen paikkaan, onko se turvallinen kokemus, onko se paikkana turvallinen, tuntuuko ne ihmiset, jotka on uusia ja vieraita, turvalliselta ja niin kuin sen jakson aikana, että nämä on niitä kysymyksiä. Ja sitten toisaalta se tieto, se hyvinvointitieto, mitä tässä lapset on tuottanut, niin, ja mitä jokainen lapsi sitten myöskin omasta näkökulmastaan tuottaa, niin että miten me sillä työskentelyllä pystytään varmistamaan, että ne asiat, mitä hän tuottaa, että on, mikä kodissa on turvallista tai mikä tekee minun elämäni turvalliseksi, miten minä koen äidin ja isän ja perheen, niin miten me sitten tuemme sitä lasta, miten me työskentelemme myös lapsen kanssa. Nämä on niitä kysymyksiä, mistä me jatketaan. Kiitos. Sulla on vielä ihan lyhyt. Joo, siis halusin vaan sanoa sen, ihan tuoda tähän
koko tähän lapeen, tähän meidän työpajaprosessiin, että vielä kommentti tästä kielenkäytöstä ja ymmärretyksi tulemisesta, että kyllähän me ollaan sen kanssa ihan täällä nyt tänä päivänä ja jokaisessa pajassa oltu vastakkain, että ymmärretäänkö me toisiamme edes me ammattilaiset ja sitten vielä meidän kokemusasiantuntijat on kertonut siitä, että tulee keskustelussa helposti se kokemus, että jää ulkopuoliseksi, kun ammattilaiset puhuu jossakin. Onko se täällä vai ehkä se on joskus vielä tuolla alhaallakin se keskustelu kulkee. Että kyllä me osataan, niin kuin tämä, tai totta kai me on opittu meidän ammatillinen niin kuin jargoni hyvin käytännössä ja opiskeluissa, mutta että kyllä se on niin kuin sellainen asia, johon mun mielestä koko ajan pitäisi kiinnittää huomiota. Ja miettiä sitä, ja ei ottaa itsestäänselvyytenä, että me ymmärretään toisiamme. Musta on ehkä parempi ottaa itsestäänselvyytenä, että ei me ihan ymmärretä, että aina pitää yrittää vähän enemmän. Kiitos, tässä meillä loppui aika, niin me ei enää jatketa, mutta mä haluan sanoa tästä vielä tästä salapoliisipäivästä, että oli ihanaa, että lapset antoi päivän jälkeen palautteen, ja mikä oli tärkeää, kaikki oli tärkeää. He oli otettuja siitä, että he on päässeet mukaan lapeen vaikuttamaan, ja saan jälkikäteen postia, kuinka päivä on ollut merkittävä, ja herättänyt paljon vielä jälkikäteen lapsessa pohdintoja ja keskustelua, että nämä sijaisvanhemmat ja vanhemmat katsoo tätä nettilähetystä, että haluan kiittää, koska lasten osallisuuden edellytys on ehdottomasti nämä aktiiviset aikuiset, jotka jaksaa lapsia tuoda ja arvostaa sitä asiaa ja näkevät sen vaivan, että lapsi käyttää lauantai-päivän täällä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella. Haluatko Päivi vielä sanoa, miten tämä lasten osallisuus ehkä jatkossa Lapessa olisi unelma? No, tässä on paljon sanottua, mutta kyllä mä ajattelen, että tästä nyt semmoinen haaste jäisi, että miten näissä kaikissa mallinnusprosesseissa, no ehkä siinä voi olla haastetta, mutta sitten siellä maakunnallisessa kehittämisessä voitaisiin tehdä sitä kehittämisyhteistyötä myös näiden kaikkein pienimpien kehittäjäkumppaneiden kanssa, nuorten kanssa tietysti, mutta että miten se ihan oikeasti konkreettisesti mahdollistetaan näissä maakunnallisissa kehittämisissä nyt Lapen aikana ja toivottavasti sen jälkeen.